lehmät, enkä mä nyt puhu teille vaan, nauta eläimenä. Joku on saanut meidät uskomaan, että lehmä on huono juttu yhteiskunnalle ja varsinkin luonnolle. Lehmähän on aivan erinomainen ruoka. Se on yksi parhaita asioita, eikä mikään mielipide- ja makuasia, vaan siis esimerkiksi naudan maksa. Niin jos sä kysyt miltä vaan, vaikka kuinka vasemmistolaiselta AI-chatbotilta, että jos sun pitää nimetä yksi ainoa ruoka-aine, mikä on niin kuin maailman paras ihan kaikin puolin, niin kaikki sanoo, että naudan maksa. Ja sitten punainen liha naudasta on aivan erinomaisen terveellistä. Sä voit elää syömällä vain ja ainoastaan sitä onnellisen ja hyvän elämän. Tofun kanssa ja oli sitten porkkana tai parsakaali, niin se ei onnistu. Joku on saanut meidät uskomaan, että nauta on huono juttu, luonnolle varsinkin. Että tämä mystinen lehmän pieru tuhoaa meidät kaikki ja jäätiköt sulaa. Se voi olla totta. Mä en ole tietenkään lehmän pieru-ekspertti, mutta sen mä tiedän, että kaikki muutkin eläimet pieree. Että mä en tiedä, miksi tuo lehmä nyt sitten on huono juttu tai huonompi kuin mikään muu. Jonka lisäksi ruoka-aineena lehmä syö vain ainoastaan nurmikkoa pihalta, joka kasvaa itsestään. Se ei tarvitse kuin vähän vettä taivaalta ja aurinkoa taivaalta vuorotellen. Se syö jotain, mitä kukaan ei tarvitse, joka ei haittaa ketään. Jonka lisäksi, tämä on se kaikista tärkein pointti, lehmä tuottaa jotain ei-syötävää, mikä on yksi maailman parhaimpia juttuja luonnolle. Paskaa. Lehmän lantaa levitetään pelloille, koska se on erinomainen fertilizer. Mikä se nyt suomeksi onkaan? Enpäs keksikään, anteeksi. Lannoite on se sana. Se on erinomainen lannoite. Keväisin, kun te rullaatte tuolla noin pitkin maaseutua ja haistatte paskan, niin se on paskaa, jonka te haistatte. Ja usein sen annetaan vielä fermentoitua pitkän aikaa, sen paskan, että siitä tulee vielä parempaa. Ja sitten se fermentoitu paska, siis kirjaimellistä ulostetta, lehmän lantaa, silpotaan ja heitellään sinne niin pellolle, että se kasvaa paremmin. Eli nyt joku on saanut sinut uskomaan, että lehmä, joka tuottaa maitoa, joka on erinomaista, joka tuottaa lihaa, joka on punainen naudanliha, aivan käsittämättömän erinomaista. Sen lisäksi, että henkilökohtainen makuasia, se on aivan käsittämättömän herkullista. Niin se on nyt huono juttu, mutta monesti prosessoitu soija jostain toiselta puolelta maailmaa, koska Suomessa sitä ei tosiaan niitä määriä kasvateta. Niin se nyt mystisesti on jotenkin parempi roudata se toiselta puolelta maailmaa tänne näin. Se lukuisasti prosessoitu. Se prosessi vaatii todella paljon energiaa ja mitä sun ikinä vihreät arvot kieltääkään meiltä. Ja sit se roudataan tänne näin. Se on oikeasti arvokasta ja kallista touhua yhteiskunnalle. Lehmä sen sijaan kasvaa tuossa pihalla, syö sitä samaa pihaa. Lannottaa erinomaisesti sitä samaa pihaa. Sille ei tarvitse mitään muuta kuin naula päähän, niin kurjalta kuin se kuulostaakin, mutta sellaista elämä on. Naula päähän ja se leikataan auki ja sen voi laittaa suuhun. Joko sellaisena tai paistettuna vielä parempaa. Tai sitten joku kliseinen avokado. Ei ne Suomessa kasva. Ne pitää roudata. Suurin osa herkullisista ihmeellisistä vihanneksista, mitkä on niitä, tää on hyvä, kun sen valmistaa oikein. Ne pitää roudata jostain ihan toiselta puolelta maailmaa. Niin kuinka se toiselta puolelta maailmaa, raakana poimittu ja tänne nippanappa kypsäksi selvinnyt kasvi on jotenkin meidän yhteiskunnalle ja varsinkin vihreille arvoille parempaa. Tää on siis valhe. Täysin typerä juttu ja valhe. Niin kyllähän nyt joka ikinen noistakin ymmärtää, että tää on valhe. Mutta syystä tai toisesta sitä vaan jatketaan sitä valehtelemista. Ja nyt kun puhuttiin ilmaston lämpenemisestä ja merenpinnan noususta, niin muistakaa, että kun jäätiköt sulaa, niin jää on tiheämpää, huokeampaa. Jää on huokeampaa kuin vesi. Eli jos se jäätikkö sulaa, niin merenpinnan taso laskee. Se ei nouse.
No, ei mulla muuta.